Kalan sisukset voidaan poistaa kalasta myös ilman, että maha aukastaa. Silloin puhutaan umpiperkaamisesta. Eli se tarkoittaa sitä, että leikataan kalan peräsuoli ensin irti ja sen jälkeen kidukset irrotetaan ja vedetään ne täältä pään puolelta pakettina ulos. Mä ensin pikkuviilolla irrotan peräsuolen tuosta peräaukon ympäriltä, noin. Ja sen jälkeen ihan samalla tavalla kuin ahvenen kanssa irrotan täältä kiduksen edestä ja sitten täältä takaa. Ja sen jälkeen otan vaan kiinni kiduksista ja vetäsen, jolloin sieltä tulee yhtenä pakettina kaikki ulos.